Tämänpäiväinen ohjelmamme kertoo henkilöstä, joka on omistanut suuren osan elämästään työlle kuurojen hyväksi. Hänen nimensä on Riley, ja kuurot sekä Suomessa että monissa muissa maissa tuntevat hänet. Hänen elämänsä on täynnä mielenkiintoisia tapahtumia sekä tärkeitä tapaamisia. Tutustutaan yhdessä paremmin tähän kiinnostavaan henkilöön. Nämä ovat I Love You -piparkakkuja. Eli tämä on tämmöinen kansainvälinen viittoma. I L Y eli I Love You. Ja se on näin päin. Ei näin päin, vaan näin päin. I Love You. Hei, tervetuloa viittomakielisen ohjelmaan Kädet puhuvat. Ja tänään meillä on vieraana erikoisvieras, ketä on ollut vuosikaudet kuurojen kanssa paljonkin tekemisissä. Hän on Riley Ojala Signell. Tervetuloa, Riley. Kiitoksia. Mukavaa, että pääsit tulemaan tähän haastatteluun. Olen todella iloinen, että minä pääsin tähän kertomaan elämästäni ja erilaisista kokemuksistani. Voitko kertoa, mistä olet kotoisin, millainen on perheesi ja omasta taustastasi? Kyllä. Olen kotoisin Jyväskylän läheltä. Vanhempani ovat molemmat kuuroja. Ja äidin suvussa heitä oli perheessä 8 lasta, joista 4 on kuuroja. Ja minun tätini ja enoni, molemmat ovat myös kuuroja. Ja kaikki minun serkkuni osaavat viittoa. Ja vanhempi veli, Risto, niin hän on elämäntyönsä tehnyt kuurojen parissa, huonokuuloisten kanssa ja kuurosokeiden kanssa. Nyt hän on tosin jo eläkkeellä. Lapsuun aikanasi olit todella paljon kuuren kanssa tekemisissä. Ja onko identiteettisi kuuren maailmassa? Kyllä molemmissa. Mutta se on totta, että lapsuudessa ja oikeastaan koko elämäni olen ollut kuureen kanssa tekemisissä. Ja vasta nyt sitten eläkkeellä olen enemmän ollut kuulevien maailmassa. Ja se kuurojen yhteisö Säynät-Salossa, mikä on Jyväskylästä pienen matkan päässä, niin siellä oli tällainen tehdas, jossa oli paljon kuuroja työntekijöitä. Ja kuurot perustivat sinne oman pienen yhdistyksen. Järjestivät erilaisia juhlia ja kyläilivät toinen toistensa luona ja paljon oli semmoista yhteistä toimintaa. Joskus toki käytiin myös Jyväskylässä. Mutta se Säynät-Salon kuurojen yhteisö oli semmoinen minun oma kuurojen yhteisö. Ja toimit myös lapsuudessasi paljon tulkkina, eikö näin ollut? Kyllä. Isäni rakensi talon, kun olin 5-vuotias. Ja muistan silloin, kun olin isän mukana pankissa ja erilaisissa kaikissa rautakaupassa asioin isäni kanssa näissä talon rakennusasioissa. Olin tulkkina. Että kun osasin viittoa ja olin kuuleva, niin mun oli niinku tavallaan pakko auttaa. Mutta semmoisessa vaikeassa tilanteessa en niinku oikein toiminut tulkkina, että kerroin enemmän, että mitä naapurit puhuivat ja sukulaisten luona, kun käytiin kyläilemässä, niin minun oli pakko toimia tulkkina. Ja se on kuuroille todella tärkeää, että esimerkiksi radiota tulkkasin, koska televisiota ei silloin ollut vielä. Ja isäni oli kova urheilija, niin hän halusi tietää, mitä tuloksia tulee. Ja radiosta, kun kuunneltiin kilpailuja, niin minä viitoin niitä lapsena. Ja 60-luvulla, kun televisio tuli, niin ei ollut mitään tekstityksiä. Eli kaikki tällaiset kilpailut, uutiset, kaikkea, kun vanhemmat halusivat tietää, mitä niissä sanotaan, niin mun oli pakko olla heille tulkkina.
Mutta niin kuin varsinaisen tulkin työn olen aloittanut vasta sitten opiskelujen jälkeen 73. Eli perheessäsi on paljon myös urheilutaustaa. Voitko kertoa niistä vähän? Kyllä. Isäni on todella kuuluisa urheilija. Keihään heittäjä. Ja hänellä on maailman ennätys 48 vuodesta eteenpäin 4 vuoden ajan. Hänellä oli maailman ennätys hallussa. Hän on kilpailut erilaisissa kuurojen olympialaisissa ja maailmanmestaruuskilpailuissa ja muissa. Ja silloin kun aloitin Kuurojen liitossa työt tiedotussihteerinä, niin matkustin paljon ympäri Suomea ja kävin kuurojen yhdistyksillä. Ja aina ensin kerroin, että olen tämän isäni tytär ja sitten he kertoivat aina tarinoita, kuinka ovat kasvaneet isäni kanssa ja ovat koulutovereita. Ja sain tietää sitten paljon isäni elämästä myös. Ja enoni on myös kuuluisa hiihtäjä. Hän on myös ollut maailmanmestari ja kultamitalisti. Antero Lehtola on hänen nimensä. Mielenkiintoista. Olet kirjoittanut kirjan. Ja miten valitsit kirjallesi tämän nimen? Yksin tein tieni viitat. Yksin tein tieni viitat. No kun aloitin kirjoittaa tarinoita vuonna 2000, olin silloin kurssilla, joka kesti 10 viikkoa. Ja silloin aloin kertoa tarinoita niin kuin lapsuuskokemuksistani ja kirjoitin niitä ylös ja tein kirjan tämän. Käden käänteessä on tämän kirjan nimi. Ja valitsin sen siksi, koska olen itse myös kääntänyt nämä tarinat englanniksi. Puolet kirjasta on siis suomeksi ja puolet englanniksi. Ja jatkoin kirjoittamista, mutta tämä nimi käden käänteessä, se varastettiin toisen kirjan otsakkeeksi, enkä voinut sitä sitten käyttää enää. Sitten 2012 sain käsikirjoituksen kirjasta valmiiksi, jossa oli kuurojen elämästä ja maailmasta ja mietin, että mikä siihen olisi sopiva nimi. Ja mä ajattelin, että minun pitäisi jollain tavalla liittää se siihen viittomakieleen, se kirjan nimi. Ja koska olen ollut työssäni mukana monenlaisessa tulkkina, kuulevien lasten työssä ollut mukana paljon ja tiedottajana. Eli mä olen ollut semmoinen niin kuin tien raivaaja. 60-luvulta alkaen jo ollut monenmoisessa mukana. Niin sitten keksin tosiaan, eli en tarkoita, että olen niin kuin yksin tehnyt kaiken, vaan tämä on niin kuin, tällä on monta merkitystä tällä nimellä. Eli yksin tein tieni viitat, niin tässä on monta merkitystä tässä kirjan nimessä tosiaan. Itse olen lukenut kyllä tämän kirjan ja se on todella mielenkiintoinen ja paljon rikkaita tarinoita pullollaan. Olet esimerkiksi Englannissa tavannut prinsessa Dianan ja oli varmasti kokemus tavata hänet ja kätellä häntä. Kyllä. Vuonna 1991 olin Englannin kuurojen liitto täytti 100 vuotta. Ja olin Liisa Kauppisen kanssa. Hän oli silloin Maailmanliiton pääsihteerinä ja olin hänellä tulkkina silloin tällä matkalla. Ja prinsessa Diana oli Englannin kuurojen liiton suojelija silloin. Ja hän oli mukana, paljon kävi kuurojen kouluissa ja monenlaisessa kuurojen työssä hän oli mukana.
Ja hän oli itse myös opiskellut viittomakieltä, englannin viittomakieltä. Ja tätä juhlaa ennen, niin Liisa sai kutsun mennä tapaamaan prinsessa Dianaa lounaalle. Ja minä olin mukana siinä tulkkina, mutta etukäteen niin ei saanut sanoa, oli tarkkaan määritelty, että miten häntä sai puhutella. Eli oli todella tarkkaa tämä kielen käyttö määritelty siitä tilanteesta. Mulla on kuva. Prinsessa Diana, Liisa Kauppinen ja tulkki. Olen siinä keskellä ikään kuin olisin tärkein henkilö koko tilanteessa. Mutta hänestä näki, että hän oli todella kiinnostunut. Hän kysyi erilaisia asioita ja hän oli, englannin kuurot tykkäsivät hänestä paljon ja hän oli paljon mukana siinä Kuurojen liiton toiminnassa ja auttoi siinä toiminnassa paljon. Eli hän kuoli auto-onnettomuudessa ja se oli todellinen shokki. Se oli todella suuri suru, suuri menetys. Hän teki paljon työtä Kuurojen hyväksi ja AIDSin vastaisessa työssä ollut paljon mukana. Ja siellä juhlissakin, niin kun prinsessa Diana näki yhden Kuuron AIDS-potilaan, minkä hän oli aiemmin jo tavannut siellä juhlissa, niin hän halusi mennä uudelleen häntä tapaamaan ja kättelemään. Ja sitten hän tapasi vanhan viittomakielen opettajansa ja hän halusi häntä mennä tapaamaan. Turvamiehet olivat kauhuissaan, kun hän sinkoili paikasta toiseen siellä juhlassa. Joo, palatakseni vielä muihin. Niin, eli puhuit, että eläkkeelle päästäisesi, niin pääsit niin sanotusti enemmän kuulevien maailmaan. Ja sitten kun puhutaan huumorista ja vitseistä, niin Kuurojen maailmassa ja kuulevien maailmassa, niin tämä huumori on täysin erilaista. Ne ovat aivan kaksi täysin eri maailmaa. Ja luulen, että nykyisin, kun kuurot ovat paljon enemmän mukana kuulevien maailmassa, niin he saavat paljon tietoa sieltä ja ovat enemmän kaksikielisiä. Ja aika on muuttunut myös, mutta ennen oli todella siis, oli kuin kaksi aivan täysin eri maailmaa. Elikkä me kuulevat lapset, Kuurojen vanhempien kuulevat lapset seilasimme siinä niiden kahden maailman välillä. Ja myös tulkin työssä se on vaikeaa, se kahden maailman välissä oleminen. Esimerkiksi Kuuroilla on sellainen tapa sanoa hyvin suoraan asioita. Ja tulkkina on sitten vähän hankala siinä, että miten sitä käännetään sitten, että se sopii kuuleville niin, että he eivät loukkaannu siitä. Ja Kuurojen vitsit ovat hyvin visuaalisia ja se viittomakieli on siinä niin kuin pohjana niissä, niin niitä on todella vaikea kääntää. Mutta samalla tavalla kuulevien vitsit usein perustuvat siihen kirjoitettuun kieleen ja sitä on vaikea kääntää viittomakielelle. Se kääntäminen on vaikeaa. Vielä lopuksi olisin kysynyt, että olet paljon matkustellut. Mikä on, sinulla on paljon kokemuksia erilaisista tilanteista, niin mitä haluaisit vielä sanoa ja kertoa? No tästä matkustelusta niin yksi semmoinen asia, mikä on sydäntä lähinnä, niin Keski-Aasiassa, Kaukaasiassa, kun olen ollut Kuurojen liiton projektissa mukana 10 vuotta, niin siellä ihmiset olivat todella lämmin sydämisiä ja vieraanvaraisia, vastaanottavaisia. Ikään kuin sydämeni on jäänyt sinne. Ja sitten toinen asia, että kun olen kasvanut Kuurojen vanhempien kuulevana lapsena ja viittomakieli on minun ensimmäinen kieleni, ja kun olen matkustanut maailmalla missä tahansa, kun tapaan Kuuron vanhemman kuulevan lapsen, niin on niin kuin helppo kommunikoida heidän kanssaan,
koska elämän kokemukset ovat hyvin samanlaisia. Esimerkiksi Etelä-Amerikassa, Aasiassa, missä tahansa, että vaikka kulttuuri on eri, mutta kun on kasvanut kuurojen kulttuurissa, niin on tavallaan helppo kommunikoida. Vaikka viittomakielikin on erilainen, mutta silti tulee niin kuin helposti juttuun muiden kanssa. Kiitos haastattelusta. Me tapaamme taas seuraavan kerran. Hei hei! Я тебе